Me tultiin tänään kertomaan Krista ja Riitan kanssa teille palautumisen päivittäisestä taidosta ja siihen liittyvästä drammamallista. Mun nimi on Henna Laukka ja kaikki me ollaan Kovis Partnersista. Työelämän kehittämisen parissa töitä tehdään ja palautuminenhan liittyy siihen sitten aivan keskeisesti. Huomenta Krista ja Riitta. Mitäs teille kuuluu tähän aamuun? Huomenta. Hyvää kuuluu. Aurinko paistaa ja on rento palautunut olo hyvän yöunen jälkeen. Minun nimeni on Riitta Saarinen. Ja huomenta, mun nimi on Krista Laurila. Täällä myöskin ihan virkein mielin lyhyen aamukävelyn jälkeen. Mahtava setti lähteä liikkeelle palautumisen suuntaan. No niin, tässä on nyt vähän sitten faktoja siitä palautumisesta, missä siitä oikeastaan on kysymys. Se tarkoittaa siis sekä kehon että mielen elpymistä, arjen tasapainottamista tämän kiireisen työarjen keskellä. Ja tosiaan niin sehän on sekä fysiologinen että psykologinen prosessi. Toinen ei riitä, vaan tarvitaan sitten myöskin sekä psykologista että fyysistä palautumista. Kyllä. Ja siihenhän tämä dramma antaa just näitä eväitä, sellaista jäsennystä siihen, että mitä kaikkea. Mitä kaikkea, millä kaikin tavoin voi itse vaikuttaa näihin juttuihin. Dramma nimenomaan esittelee meille sitten kohta 6 keskeistä palautumisen keinoa ja siitä sitten varmasti jokaisella on monenlaisia variaatioita. Palataan niihin sitten hetken päästä. Ja tärkeää on tietysti muistaa, että palautumista tarvitaan paitsi vapaa-ajalla, myös siellä työpäivän aikana edes lyhyitä pieniä palautumisen hetkiä. No tietysti lounas- ja kahvitauot on siellä jo ihan lakisääteisesti mukana, mutta sitten meidän jokaisen pitäisi muistaa pitää semmoisia mikrotaukoja eri työtehtävien välillä. No. Itse ajattelen jotenkin, että palautumisessa on kysymys ennen kaikkea tasapainosta. Että on ne elämän olennaiset elementit niin kuin mukana siinä jokaisessa arkipäivässä. Kyllä, jokainen meistä tietää, että kun on ollut hyvä ja rentouttava viikonloppu taikka vapaa-iltana on ollut muutakin kuin töitä, niin seuraavana aamuna on virkistynyt olo, niin kuin meillä nyt tässä tänä aamuna. Niinpä. Ja toi vastapainon saaminen työlle on aika tärkeää, että vaikka kuinka innostavaa ja mukavaa se työ olisikin, niin silti sieltä päivistä, myös arkipäivistä löytyy sitä muutakin kuin työtä. Jotain kivaa, itselle kivaa, mieluista tekemistä, palauttavaa asiaa. Joo, ja varmasti jokainen on kokenut sen, että kuormittuneena siellä työpaikalla voi olla paikalla, mutta ei oikeasti sitten henkisesti läsnä. Eli se aikaansaannoskyky voi olla kyllä heikentynyt, jos ei ole onnistunut palautumisessa. Niinpä. Joo, ja kyllähän tämä sellaista itsetuntemusta vähän kysyy tämä asia, että kun on niin paljon maailma auki ja paljon vaihtoehtoja, erilaisia palautumisen tapoja, että kuinka tunnistaa ne itselle sitten olennaiset ja kuinka niin kuin huomata ne hetket, että nyt juuri kun on semmoinen olo, että nyt en ehtisi tai nyt ei millään malttaisi, niin silloin juuri se on tärkeää, että irtautuu ja niin kuin päättää. Ei suorittaa sitä palautumista, mutta päättää antaa sille tilaa. Silloin ollaan niin kuin sillä polulla, joka sitten voi myös ehkäistä vakavampia oireita, jotka voi olla ihan sitten uupumus- tai työväsymys maailman oireita. Miten teistä tuntuu, mitkä asiat erityisesti estää palautumista? Paitsi se kiire tietysti. Niin, Krista veti jo henkeä, sano sen.
Niin, mä oikeastaan jo ajattelin tuossa niin kuin Hennan edellisen kommentin kohdalla, että mä oon tämänkin teidänkin kanssa monta kertaa keskustelussa läpikäynyt, mutta että itse muistan työnohjaajakoulutuksesta kouluttajan sanoman, eli kyllä mä ehkä ajattelen se, että jos rajaamisen taitoa ei ole, niin se on aika iso este sille palautumiselle, eli itsellä jotenkin uppos luihin ja ytimiin aikanaan meidän kouluttajan niin kuin sanoma, kun hän sanoi, että kyllä se pörssiyhtiön toimitusjohtajan niin kuin, jaksaminen pysyy ihan samalla reseptillä kuin meidän muidenkin, eli 8 tuntia työtä, 8 tuntia muuta ja 8 tuntia unta. Hyvä. Joo, ja itsellä taas jotenkin se semmoinen ammatillisen kuntoutuksen ja työuupumuksen ehkäisyn näkökulma palaa tässä tämän kysymyksen kohdalla mieleen, että totta kai siellä on ne työelämän ja työpaikan, työorganisaation rakenteet ja kulttuurit ja tavat, että millaista sun työpaikassa on se hyvä työ. Mitä ikään kuin pitää tapahtua, että kuulut joukkoon ja hyväksytään ja tavallaan minkälaiselta se työtahdin pitää näyttää ja mitä kaikkea pitää saada aikaan. Ja tapahtuuko sitä rajaamista yhtään sieltä niin kuin esihenkilöiden ja sieltä tavallaan organisaation puolelta. Ja sitten toi on hirvittävän tärkeä pointti toi, että tapahtuuko sitä rajaamista niin kuin sitten itsen oman puolelta. Ja se onkin se toinen näkökulma siinä palautumiseen kykenemisessä tai sen uupumisen ennaltaehkäisyssä, että hoksaa myös sen, että miten se oma ajattelu ja oma minäkuva ja just se oma käsitys siitä, millainen minä olen työntekijänä, niin vaikuttaa niihin asioihin ja miten itse osaa vetää rajoja ja sallii itselleen just sen, että tällaisena olen ihan hyvä ja tällaisena jaksan ja nyt kun sanon ei tähän asiaan tai tähän pyyntöön tai tunnen ne omat rajani ja kerron niistä myös muille. Niin kuin nätisti, jämptisti ei tarvitse silloin ruveta niin kuin tiuskimaan tai antaa niiden tulla niin kuin tunteella huonolla tavalla, vaan nätisti keskustellen kertoo niistä omista rajoistaan, niin kyllä se on iso tärkeä osa sitä palautumisen polkua. Mä ehkä lisäisin vielä työilmapiirimerkityksen. Kyllä, tosi tärkeää. Kyllä. No niin, tässä on ehkä lohdullinen viesti tuossa otsikossa, että jos tuntee, että palautumistaidot on vähän kehnot, niin niitä voi oikeasti oppia. Tuossa kuvissa nyt onkin keinoja, joita me käytetään. Tässä nyt jo mainittukin tuo riittävä uni ja lepo, mutta sitten kaikki vapaa-ajan harrastukset. Meillä itse kullakin varmasti on joku lempiharrastus, suosikki, joka auttaa meitä palautumaan, mutta kesämökki, liikunta, käsityöt, puutarhahoito, metsässä samoilu, niin jos ihmisiltä kysyy, niin nämä on varmasti niitä semmoisia keskeisiä palautumisen keinoja, joita jokainen on itselleen löytänyt. Nämä on aivan ihania nämä kuvatkin. Mun mielestä kaikki tässä jotenkin välittää sellaista palautumisen tunnelmaa. Mutta sitten tuosta on mainittu tämä dramma. Mentäisikö me sitten katsomaan, mikä se dramma oikein on? Ehkä se on monelle jo kuulijoista tuttukin, mutta ei varmasti kaikille. Eli tämmöinen sana nyt sitten kuulostaa vähän oudolta, mutta sitten tästä diasta selviää, että mistä se tulee. Eli yksinkertaisesti näiden perustarpeiden alkukirjaimista englanninkielisistä. Näissä perustarpeissahan on varmasti paljon tuttua. Nämä tutkijat, amerikkalaiset tutkijat, niin he kävi läpi 363 psykologisia tarpeita ja palautumisen kokemuksia käsitteleviä tutkimuksia. Ja sieltä he sitten yhteenvetona löysivät nämä 6 psykologista perustarvetta, eli selvästi siitä voi havaita yhteyksiä Maslowin tarvehierarkian taikka itseohjautuvuusteoriaan. Samoja ominaisuuksia niissä on mainittuna.
Aika mahtavia. Ja toisaalta niin kuin se, mitä tuossa äsken puhuttiin, että kun tätä voi oppia, tätä palautumista, niin jotenkin itse näen, että näähän on myös taitoja. Kyllä, Kaikki tyynni. kyllä. Jokaista näitä osa-aluetta on ihan mahdollista oppia, tarkastella omassa elämässään ja oppia lisäämään. Joo, no työstä irrottautuminen ja rentoutuminen, ne kuulostaa niistä jo oikeasti äsken puhuttiinkin näistä sitten keinoista, mitkä estää sitä palautumista. Ja rentoutumiskeinoja oli noissa kuvissa. Omaehtoisuus, niin se nyt selkeästi tarkoittaa, että joka päivässä olisi vaikka vain lyhyt hetki, vartti aikaa, milloin saa ihan itse valita sen, että mitä haluan tehdä palautuakseni siitä kuormittavuudesta. Ja toi on varmaan sellainen yksi haasteen paikka ainakin kaikille, jotka huomaavat olevansa kovinkin tunnollisia, niin tavallaan se, että kun koko ajan skannaa vähän sitä, että mitä tarpeita ulkopuolella on ja miten voin auttaa ja helpottaa ja palvella, sekin on hieno taito monessa työssä. Ja sitten olisi tärkeää pystyä myös niin kuin antamaan itsellensä, eli juurikin tätä ihan omaehtoista tekemistä ja aikataulutonta tekemistä Kyllä, niin kuin löytää sinne kalenteriin mukaan ja päivään. nimenomaan. Ja taidonhallinta saattaa kuulostaa nyt haastavalta, mutta oikeasti tuossa äskeisessä kuvassa oli ne vaikka uinti tai käsityöt, niin sellaista taidonhallintaa, mikä tuo sitä tyydytystä ja hyvää mieltä. Ja merkityksellisyys ja yhteenkuuluvuus, ne on varmaan niitä asioita, joita jokainen sitten sieltä lähipiiristänsä löytää siellä vapaa-aikana. Eli ne ihmissuhteet on varmasti tuossa kaikista tärkeimmässä roolissa. Ja toi on kyllä parasta, että näiden tarpeiden täyttymisestä ja taitojen kehittämisestä voidaan huolehtia tosiaan itse. Kyllä, Tämmöisiä ajatuksia. Näistähän mielellämme kerromme lisääkin ja näihin kaikkiin on ihan olemassa hyviä harjoituksia, harjoitteitakin, joilla niitä voi sitten itsessään kehittää. Mutta minivebinaarin verran oli tässä. Haluaisitteko sanoa vielä jotkut loppusanat ja heipat ennen kuin lähdetään päivän töihin? no minä toivotan jokaiselle semmoista palautumishetkeä sinne työpäivän sisään ja sitten illalla töistä tullessa. Ja kesää kohti mentäessä niin voi toivottaa myöskin, että juuri sellaista kesää, kun jokaiselle sinulle itsellesi on sopiva. Juuri näin. Mukavaa päivää. Palataan palautumisen merkeissä asiaan tuonnempana. Kiitos kaikille.